Näin ensimmäinen loppukirjoitus, pojat 15 liikkeelle, Jäppinen, Tossavainen, Köly, Karjalainen, Sandberg, Putkinen. Tasainen alku, näyttää, että sen sisältä Konsta Jäppinen, Esquiem, tulee parhaita vauhtia. Nyt kuitenkin ulkopuolella myös kiristetään. Jarkko Karjalainen, Jyväskylän kenttäurheilijoilta Arttu Sandberg, Lahden Akkara hyvissä asemassa. Arttu Sandberg tässä vaiheessa keulilla, kun tullaan loppusuoraan suuntaan hienosti Niko Putkinen tarjoaa tällaisen. Arttu Sandberg ottaa kuitenkin ensimmäisen meidän nimissä, Putkinen kakkonen ja Karjalainen kolmas, 39-87.